arvoisat matkustajat, tervetuloa koti Suomen ja Helsingin Vantaalle. Kello on muutama minuutin yli 4 näin perjantai-aamuna ja näin ollen ovat laskeutuneet puolisen tuntia etuajassa. Mutta istutaan vielä paikallaan ja istuimme kiinnitettynä ja pidätte keskikäytävän ja hätäloskaunit vapaana kaikista matkatavarasta aina siihen saakka, kunnes kone on täysin pysähtynyt ja kapteeni on saavuttanut tuon istuimelta kuvan merkkivalon. Ja kun avaatte hattuille luukkuja vastaan ja varovasti ettei mitään pääse putoamaan. Ja vielä hyvä idea tarkastaa istuin tasku, ettei ole siinä mitään henkilökohtaista tavaraa. Lapsiperheet, joille jaamme erilliset istuinvyöt ja pelastusliivit, ystävällisesti jättäkää nämä näkyvästi istuimillenne ja huomioikaa myös, että tupakointi on sallittu vasta terminaalirakennuksessa ja sielläkin tupakoinnille erikseen varatuilla paikoilla. Haluamme kiittää teitä mukavasta matkaseurasta tänä iltana ja komiston puolesta toivotan teille tervetulleeksi tuipain uudeksi liiville, kun on aika matkustaa etelän läntöön. Nyt kiitoksia ja näkemiin. Yeah.